Täällä sitä ollaan Tivolissa ja sä laitat sinne kolikoita. Minkä sä aiot ottaa? Miten se noin alas meni? Eiks toi olis tossa hollilla? Aha. No? Sulla on 30 sekuntia aikaa. Odotaan, että se heiluminen lakkaa. Joo. Se otti siihen oikein hyvin kiinni. Se olisi ottanut, jos olisi ollut meidän. Mm. Mutta onhan sulla vielä siinä kolikoita. Eikö sä halua? Laita sinä vaan. Sulla menee ihan hyvin. Kokeile. Oi, melkein otti Minionin hatusta kiinni. Josko joku voitti, mikä se oli, kilpikonnan tosta noin. Ota sama. Vai kokeilet sä ottaa tuota valkosta? Ota sitä samaa vaan. Joo. On sulla aikaa vielä. Nyt meni vähän vinoa. Voi. Se meni siihen nyt. Joo.